raskassa kalustossa Volvoissa saattaa joskus ilmetä, kun akut pääsee tyhjenemään tai muuten siellä katkos käy akkulatausjärjestelmässä, niin sellainen ilmiö, että lämpö ei oikein enää kulje varsinkin kuljettajan puolelle, niin seuraavassa näytetään, miten suoritetaan ilmastoinnin nollausoperaatio. No niin, näytäpäs nyt oikein käistä pitää, että miten tässä niin sanotusti nollataan se ilmastointi. Kolmea nappi, tuo ja tuo. Yhtä aikaa. Näin. Ja siitä tulee Volvo Bus System. Se nyt pelaa tuota lämmitysjärjestelmä niin kuin kuuluu pelaamaan. No niin, kiitoksia tästä. Kiitos. Ale.